Oot varmasti huomannut, että samaan aikaan kun maailma ympärillämme muuttuu nopeammin kuin koskaan aikaisemmin, käsityksemme eläintuotannosta on jäänyt jumiin 60-luvun maalaisromantiikkaan ja lapsuuden iltasatuihin. Mut kotimainen ruoantuotanto on miljardien business, ja paikasta ruokalautasillamme käydään kiivasta taistelua. Ketkä sitten vaikuttavat suomalaisten ruokailutottumuksiin ja päätöksemme kuluttaa vuosi vuodelta yhä enemmän lihaa? Minun ja Benjamin Pitkäsen tietokirja Rakkaat eläimet, joitä syömme, nostaa esille kiperiä kysymyksiä, joista ei tyypillisesti haluta puhua ruokapöydässä. Kirjassa eläinlääkärit ja maatalousalan työntekijät paljastavat eläintilojen ja teurastamoiden laajamittaisia ongelmia, joista heitä on yritetty vaientaa jo vuosia. Silmiä avaavassa teoksessa vieraillaan paikoissa, joihin ei haluta päästä edes tutkijoita tai toimittajia. Aika monta kertaa on nähnyt vierestä sen, että vanha isäntä iskee nyrkillä vasikkaa turpaa ja sanoo, että nythän se oppii. Hirveen helppo kuitenkin pakoeläintä, niin väkivallalla runoa sitten vaan oikeastaan, mitä pitää saada aikaiseksi. Yhdessä Suomen johtavien asiantuntijoiden kanssa etsimme ratkaisuja ruoantuotannon vakavimpiin kriiseihin. Ja pala palalta, kermaisen perunamuusin ja lihapullien takaa paljastuvat aikakautemme suurimmat haasteet. Ilmaston lämpenemisen vuoksi kuivuvat pellot ja roihuavat metsäpalot. Pandemiat ja kasvavat kansanterveysongelmat. Saman aikaan ruoan äärellä herää yhä useammin kysymys, saako eläimiä syödä. Rakkaat eläimet, joita syömme, ilmestyy 21. päivä elokuuta 2024 ja on kuunneltavissa myös äänikirjana.